Näkyy kauniisti korut ja kaikki. Tuliko sulle nyt asukriisi? Tuli. Vähän yläkanttiin, me joudutaan katsomaan. Se haittaa. Kukatkaan enää. Törkätä niitä. No niin. Kuusta näin nyt. Heipä hei. Heippa. Täällä ollaan pyhäpäivää viettämässä. Kyllä, viimeistä kässämessujen päivää. Me ollaankin nyt oltu tiiviisti täällä yhdessä täällä putiikilla ja tehty näitä kässämessun livejä ja videoita ja kaikkea juttuja ja pakattu tilauksia. Ja miksi me lähdin nyt tähän? Ei vielä. Meillä on siis vielä yksi live tulossa. Me tehdään nyt tämmöiset. Kuvattiin tässä samalla nyt sitten Ei vielä, vaan nyt ensin. Hei ja tervetuloa! Tämä on Boutique Frillan YouTube-kanava ja minun nimi on Pirja. Ja minun nimi on Anni. No nyt vasta. Mentiinkö me väärässä järjestyksessä? Alettiin puhumaan ennen kuin me kerrottiin. Me ollaan puhuttu tänä viikonloppuna niin paljon, että nyt alkaa olla jo pikkasen hakemusta sanoissa. Me ollaan sanottu niin monta kertaa, että Boutique Frillan Oulusta, Kirkkokadulta, Tuomiokirkon, kaupungintalon välistä. Koska semmoista pitää toistaa, että se jää ihmisille mieleen. Mutta te ehkä tiedätte, jotka siellä olette. Ellette sitten ole sattuneet tupsahtamaan tänne kanavalle ihan ensimmäistä kertaa. Tervetuloa, jos olette. Niinpä. Ei me aina olla tämmöisiä. Eikö? Ehkä me ollaan. Mutta nyt me ollaan ehkä vähän ylivirittyneessä tilassa. Niin ylivirittyneessä tilassa, että me innoissani eilen puolille öin asti aloitin uusia töitä, kun me eilen täällä ideoitiin ja aivan innoissaan, että me saan näyttää teille, mitä ihanuuksia me on aloittanut. Niin sitten mulle jäi se koko kassi, missä oli kaikki minun käsityöt ja minun ovellakin jopa menossa nyt edes neuloa, kun mulla ei ole ovella. Niin me jäi kotiin. Minun oikeasti melkein itkettää. Voi että. No montako työtä sä laitoit alulle? 2. Miten se ehdi, kun se lähti täältäkin niin myöhään? Ja minä tein vielä ne korvakorut ja riipuksetkin ja kakuutin ne langat ja sitten me aloin tekemään. Minusta tuntuu, että me en malta millään mennä nukkumaan. Minä olisi haluttanut vaan tehdä niitä. Ja nyt ne on siellä kotona. Voi että. Mutta me voi laittaa kuvia tähän. Kun me pääsen kotiin, niin me voi ottaa kuvaa, mitä me on aloittanut. Joo, laitapa. Seuraavalla kerralla sitten. Ensi kerralla sitten. Toinen ehkä on sitten valmis. No mutta onneksi sulla oli yksi käsityö täällä. Se oli onneksi tuolla väärässä laukussa, kun se oli niin iso. Ei, kun se oli täällä. Se oli täällä. Sinä unohdit sen tänne. No hyvä, että unohdin. Mutta sekin olisi. Niin. Oho. No mutta semmoista se on. Semmoista se on Tässä välillä. Suhaa näiden kasseja. Mulla on aina 10 kassia, niin ei se ole ihme, että On. vaikka kassitkin on isoja, niin siltikin on monta. Niin. Se on tämmöistä roudaamista välillä. Oi, nyt mulla tipahti 2 silmukkaa. Mitä ihmettä tapahtui? No, miten ne tuolta on tipahtanut? Oho. Ei ole totta. Sä oot hypännyt Mä oon siitä. lahjakas Kiireitä. tässäkin asiassa. Otetaanpa teetä. Otetaanpa teetä. Mitäs teetä meillä on täällä? Tässä oli sitä sekoitusta, kun oli se päärynäpuerin loppu. Sitä oli ihan vähän siellä pussissa, niin sitten minä laitoin vähän päälle minttua. Tuli ihan hyvä sekoitus. Joo, näitä voi näköjään hyvin yhdistellä. Joo. Eli meillähän on näitä teeleidin teitä ja noita aivan ihania teesiivilöitä. Ja nyt kun syksy on tullut, niin mehän täällä vaan niin kuin Alvariinsa juodaan teetä ja ollaan ihan... Tää on siis tosi... Tää nyt pikkasen tiputtaa.
Tosi ihana tää siivilä, kun tässä on tämmöiset isot siivekkeet, niin tää siis mahtuu isompaankin teekuppiin ja sitten useampiin teepannuihin myös, tai kannuihin. Ja sitten siinä on toi alusta, mihin se voi laittaa sitten valumaan. Se meni lattialle, ei neuleeseen, eikä edes syliin. No niin. Tosi kätevä, jos se pysyy kädessä. Jos ei heittele sitä noin vauhdikkaasti. Ai. No joo. No tänään me tosiaankin ajateltiin kuvata, kun meillä on tullut vähän uutuuksia. Ja sitten me ollaan tosiaan aloiteltu uutuuksia. Tuolla on paperia pyykkistä. Ja sitten meillä on yksi uusi ohje. Niin onkin. Niin semmoisia mukavia asioita, niin mistäs me nyt oikein aloitettaisiin? Valmiista töistä perinteisesti aloitetaan tämmöiset neuleet. Kuivataan tää pöytä ensin. Yleensä aloitetaan, että siivotaan. Mutta se monesti tehdään ennen kuin pannaan video päälle. No, valmista töistä. Niin, sulla on täällä. Mulla on täällä porttipalleriinat valmiit. No on ihanaa. Saiko siellä näitä tehtyä eilen? Sullakinhan oli nämä En me saanut. jälkijättöisesti puipalle. Mulla on vaan niihin tullut kärjet. Ne on aivan ihanaa. Joo, näistä tuli tosi hauskat. Eli siellä porttileirillä tehtiin tämmöiset vaihtarit, että kaikki lahjoitte 7 metriä lankaa toisilleen. Ja siitä 7 metristä tulee suurin piirtein tämmöinen raita sitten. Fingerin vahvusta sukkalankaa. Ja käsivärjättyä, oliko sekin vielä siinä ehtona. Ja siellähän on siis vaikka kuinka monen värjärin värjäämää lankaa, myöskin minun, mutta siellä on vaikka mitä muutakin. Näistä tuli aivan ihanat. Todella ihana. Tosi hauska idea oli. Ja kaikki on erinäköisiä. Oliko sulla sitten omista ne kantapäät ja kärjet? Nämä on minun omaa. Kantapäät oli minun omaa, sukkapuffettimineen ja sitten taisin tuon yhden raidan tehdä. Eikö tein tuon punaisenkin raidan? Joo, sai vähän pituutta. Sai vähän pituutta, joo. Olisi riittänyt se. Ei niin. Oliko meitä 20, jotka halusi osallistua siihen ja olinko miesten kanssa +1. yhdessä? Joo. Minä aloitin tosiaan noista Isakerin sok-langasta sen kärjen. Sen verran vasta olen kerennyt neuloa, kun en ollut aikaisemmin tuota Isakerin sokkia neulonut. Ja se on kyllä ihanan tuntunen lanka sukkalankana. Se on tosi hyvä lanka. Ja siis mulla on se tässä sulottaressa nyt toisena lankana tuon Isakerin moharin kanssa. Tosi kiva neulottavaa. On oikein niin kuin miellyttävä käsituntuma ja sitten tulee semmoinen niin kuin pömpseän oloinen ohut sukka. Joo, ja sitten tämähän on niin kuin yllättävän napakka, vaikka tämä on merino alpakkaa lanka. Että ei siinä ole niin kuin villaa, mutta tämä on hyvin villan oloinen. Niin on, joo. Neulottaessa. Se alpakka varmaan siinä tekee sen niin, ihanan tunteen. Mutta ihana lanka. Siitä löytyy kivasti värejä. Aivan, ja tosi hyvä värikartta. Tuolla Annin pään takana näkyy noita sokkeja. Noin. Niitä on kyllä tuolla ylähyllyllä on punaisia ja muita. Ne ei nyt näy. Valkoista ja semmoista. No siinä tuli esiteltyä minun puikoilla oleva sisältö. Eli tätä sulotartta olen tekemässä. Tästähän siis tulee tarvikepaketti nyt sitten lokakuun loppupuolella. Eli Oulun käsityömessuilla julkaistaan Villattaren tarvikepaketti. Mutta varmaan siihen aikaperään syssyyn sitten saadaan tämä sulotarki. Ja täällähän on siitä suloteesta tuttu alahelma samaista pitsiä, mutta lisäksi siellä on helmaresori, pitkät hiat, vähän tämmöiset löysähköt hiat, aavistuksen, no ei ne puhvimaiset ole, mutta löysemmät löysähköt. Ja sitten siellä on tämmöinen ihan matala, pieni frillamainen röyhelö. Pitsimäinen röyhelö.
Se on kaunis. Jonka voi sitten tietenkin halutessaan jättää myös pois. Ja sen minä siis kerkesin aloittaa. Ai senkö sinä aloitit? Niin, minä No kerin niin. tämän 100 ja 1001 yötä. 100 000 yötä. 1001 langan. yötä. Ja sitten Isakerin silkkimohairin ja aloitin tuon. Ja minähän tietenkin aloitin sen väliaikaisella aloituksella, koska laiskuus on lahja. Ja neuloin ensin sen resorin ja sen frillan, koska se on niin ihana. joo. Ja se on mulla nyt valmiina ja nyt minä alan sitten tekemään lyhennettyjä kerroksia. Että en minä sen pitemmälle päässyt, mutta se olisin halunnut näyttää sen, kun se näyttää niin ihanalta. Niin. Joo. Ja mätsäs hyvin noi värit yhteen. Todella hyvin. Aivan ihanat. Hyvä. Siitä tulee kyllä oikein semmonen hehkuva paita. Hyvä. No niin, nyt mun pitää poimia nämä pudonneet silmukat, jotka tässä välissä ehdin jo unohtaa melkein. No minä kerron sen verran, että, tai siis jatkan sitä sinun äsköstä, että tosiaankin tämä, meillä on pikkusen ruuhkaa täällä, tämä Villatar-paita on testineulonnassa ja tosi hienosti on testineulojat saaneetkin sitä tehtyä ja ollaan saatu tietoja langanmeneekistä ja muuta sellaista tärkeää, niin saadaan sitten sinne kässämessuille nämä paketit matkaan. Ja tässähän oli lankana tuo Rekian merinojakki ja Isakerin silkkimuhairi. Nuo silkkimuhairithan sitten taas värit näkyy tässä tässä minun takanani. Ja ylähylly vielä jää puuttumaan. Siinä on tosi ihania värejä. Vilautetaan tuota ensimmäistä alkuperäistä, mikä ei ole tehty tästä jakkilangasta, mutta aika erinäköinen siitä sitten tulee, jos se on tämmöinen vaalea lanka tai sitten tuommoinen syksyinen. Joo, Ja meillä oli täällä eilen se neuleilta, ei eilen, kun perjantaina oli neuleilta, niin siellä oli. Vai oliko se eilen Susannalla mukana se vihreä? Neuleillassa se ainakin oli, koska hänellä oli se vielä kesken. Se oli aivan ihana kanssa, semmoinen metsä. Niin, se oli tuosta Jalovillan vuonesta. Niin olikin. Täällähän on sitten tämmöinen. Ja Sirpalla oli semmoinen niinku semmoinen roosan värinen. Niin, onko tuo luumu? Niin, joo, eikö niin? Vai mikä Toi tuo? violettihan se oli. Ja sitten oli semmoinen roosa se pitsi. Joo. Se oli kans tosi kaunis. Semmosia. Nuo on niin ihania ja inspiroivia nuo uudet ohjeet, mutta aikaa ne vie niiden viimeistelyjä. Ja että saadaan kaikki mahdollisimman oikein sinne. Kyllä, hidasta tarkkaa työtä. No mulla on tässä puikoilla sitten tämä ainut, mikä mulla on matkassa tuon pipon lisäksi, joka on ollutkin täällä kaupalla, niin on tämä Iiris neuletakki. Iris Cardigan. Aivan mielettömän ihan. Voi että siitä tulee kivan näköinen. Niin, tämä on aivan ihana. Mä oon siis neulonut ohjeesta poiketen tämän aina oikeana myöskin pitsin, kun oikeasti ohjeessa siis nämä väliraidat on sileänä. Eli siinä joutuu neuloa aika paljon nurjaa, niin minä halusin sitä nurjaa välttää, ettei käsiini kipeydy. Niin pitääpä muuten alkaa tätä kohta sovittaa, että kuinka pitkä tästä tarvii tulla. Tämä on siis neulottu tästä Isakerin softista. Ja tästähän löytyy värit musta, tumman harmaa, tämmönen vaalean harmaa, beige. Mihin se toinen beige meni? Joo. No sehän on sulla niinku siinä. No se on siinä. Tässä on siis 2 vähän eri sävystä tämmöistä beigeä.
Ja sitten tämmönen mielettömän ihana oranssin punainen. Nämä on kyllä todella ihania lankoja neuloa ja todella pehmeä. Ei kyllä kerta kaikkiaan kutita yhtään. Pakko napata tuolta silmukkomerkki. Ja tästä samasta langasta mä olin jo viimeksi, ja tämä on nyt ollut täällä kaupalla mallina, niin tämä ei ole tästä yhtään edistynyt, mutta tästä mustasta olen tekemässä pipoa. Tai pantaa. Voi olla, että se jää tämmöiseksi pipopannaksi, jota voi käyttää sitten näin pantana tai sitten suorana niin, että se jää tämä nuttura tänne ulos sitten, se ei siellä kiristä. Se on ihana. Joo, ja sekin tuntuu tuolleen sovitettaessakin niin tosi ihanalta päässä. Ja se on neulottu siis sillä I'm So Woolin I'm So Mohair pipon ohjeen silmukkamäärillä. Ja puikollakin 3,5 puikolla. Se on siis ilmainen ohje, löytyy sieltä I'm So Wool Instagram-tililtä. I'm So Mohair vai I'm So Wool? I'm So Mohair on pipo ja I'm So Wool on Instagram-tilin nimi. Aivan. Aivan. Niin semmoset. Näytetäänkö me näitä meidän uusia? No näytetään. Tuliko siihen? Ei vaan tullut kaikki värit vielä. Mä täällä innoissaan odotetaan, mutta kyllä ne varmaan sieltä kohta tulee. Elikkä vintage-sokkia. Katsokaa näitä värejä, kun nämä hehkuu. Nämä on siis tosi kauniita. Se on aivan ihanan tuntoinen lanka. Niin jo. Ei me olla kerätty siitä vielä mitään neuloa. Kato, kyllä, eikö se ole ainoa, joka puoleen asti neuloi innoissansa. No niin. Ja aloitin tästä sukat, tästä kullan värisestä. Ihan perinteisesti tuolta varresta tällä kertaa. Ihanaa. Tässä on kyllä kaunis tämä neulepinta ja tämähän muistuttaa tosi paljon niin kuin käsivärjättyä lankaa, tämä neulepinta. Koska tässä menee niin kuin tämmöistä eriväristä, on niin kuin kehrätty yhteen erivärisiä, monen eri värisiä niin kuin ruskean sävyjä, mikä varmaan tekee sen vivahteikkuuden, koska tuollakin näkyy, että siellä menee niin kuin tommosia niin kuin väriaaltoja, ihan niin kuin käsin värjätyssä langassa. Näkyykö siinä? Eli tää on varmaan semmoinen lanka, että jos tästä tekee esimerkiksi paitaa, mikä tulisi aivan ihana, niin kannattaa varmaan hiukan raidottaa sitä vaihtumiskohtaa. Että siellä voi olla joku tummempi värialue ja vaaleampi värialue. Tää on tosi elävä. Mielettömän kaunis lanka. Ja tästä on tulossa muitakin värejä tosiaan, tämmöisiä syksyn seisteisiä värejä. Mutta tämä käy siis sukkiin. Ja tämähän on sitten niin kuin merinovillaa ja mitä sitä oli? Merinoa ja polyamidia. 25 vahviketta, että varmasti on kestävä sukkalanka. Hirveän pehmeä. Hyvä. Siitä se lähtee. Neuloin vielä yhden kerran purinkin tämän toisen, kun olin laskenut väärin silmän. No niin. 2 kertaan sen neuloin. Semmoista se on. Semmoista se välillä on. Ja sitten tuli vielä tätä Cool Wool Vintagea, eli tää on ihan sitten 100% merinovilla fingerin vahvunen. Eli oliko tässä just se 400 metriä? Se on niin kuin se 160. Eli se on niin kuin, eikö tämä on sport? se on porttivahvusta. Siinä on niin kuin 50 grammaa tuossa kerässä. Joo. Minä muistivat, että tämä piti olla fingering, mutta... No se on hyvin lähellä sitä, niin. Mutta kyllä se sportti niin kuin metreiltään on. Aivan ihanaa. Sporttilankaahan me tarvitaan. Sitä meillä on kauhean vähän tuota sporttivaihtoehtoa. Ja tätä tuli nyt vaan tämä yksi väri, koska me tilattiin vasta yksi väri testiin. Me halutaan vähän katsoa, että
Ja testineuloa, että minkälaisia lankoja me tänne valikoimiin otetaan. Niin, että miten se käyttäytyy. Pesut ja kaikki. Osaako se olla sievästi tuolla hyllyssä vai alkaako se siellä kiukuttelemaan? Mutta ensivaikutelma on ainakin aivan ihana. Aivan. Siis no värit on ihan samanlaista hehkua kuin näissä. On. En tiedä miten Jopa se vielä saadaan. enemmän. Jopa vielä enemmän, kun se on aavistuksen tasaisempi väri kuitenkin. Oikein tämmönen kulta. On. Nämä löytyy nyt verkkokaupasta jo. Ja tämän sukkalangan hinta on 17,20 ja tämän hinta on 8,60. Tuo yksi väri on siellä verkkokaupassa, jos vaikka tekin haluatte tästä. Tämä on tosiaan 50 grammaa ja tämä on 100 grammaa. Tämä on jotenkin tosi Tämä painaa 100 grammaa, eli tämä varmaan painaa saman verran kuin muutkin 100 grammaa vyyhdit. Tämä tuntuu painavammalta. Tämä on niin pieni, mutta on se semmoinen soma pullukka. ihana pullukka. Sitten saman syssyyn, kun uutuuksia esitellään, niin meille tuli tämmöinen boksi. Ihan perinteisiä silmukkamerkkejä. Ja siinä oli 130 kappaletta tässä rasiassa ja 10 väriä. 14,90 boksiin. Nuo on tosi hyviä silmukkamerkkejä. Näitähän tarvii aina. Niitä perus ja semmosia mukavia, niitä ei vahingossa neulo tänne niin kuin ne metalliset tuommoiset hakaneulat, niin mulla tahtoo käydä niin, että kun se on niin huomaamaton tässä välissä, niin sitten minä neulon sen ikään kuin sieltä yli ja sitten mä ihan sormussa niin, sen kanssa. Joo, niin. Se on ehkä vähän liian huomaamaton. Niin on. Varsinkin siis tämmöiseen paksuun, että sitten tietenkin jos on... Eihän siis mahu tuon puikolla. En mä ole kokeillutkaan, mutta yleensä kun neuloo semmoista 5-6 puikolla, niin kyllä se mahtuu. Tässähän on 7 puikot. Ja siinä on aika muhkupuikot. Puikkojakin ollaan tehty tilaus, että niitäkin tulee kohta lisää. Kyllä. Mutta sitten me tilattiin myös, haluttiin testata tämmöistä uutta tuotetta. Yarn Body. Eli vanerista tehty tommonen lankakiekko, mihin voi sitten, tämä lähtee irti, tämä kahvaosa. Eli sä laitat tähän langan, vaikka tuosta noin pujotat sen näin. Ja näin. Laitat sen ranteeseen, sitten sä voit lähteä puutarhaan tai kävelylle neulomaan ja minne vaan. Niin, se siinä pyörii sitten mukavasti. Tää olisi ollut kesälomalle hyvä. Niin olisi. Ja sinne meidän neulokävelyyn. Niin olisi ollut tosi paljon kätevämpi kuin kassia kantaa. Tai ainakin niin kuin näki. Ja näähän on tosi sieviä. Niissä on ihana. Tässä on niin kuin kuviointi. Tuossa varressa on tommonen sydämiä. Sitten tuolla alla tää on niin kuin liimattu. Siellä on tuossa välissä on tommonen väri. Että löytyy tätä mallia ja sitten löytyy tämmöistä kukkaa. Vihreällä Kukka, jossa on perhonen. Joo, tätä on 2 eri väriä punaisella rantekkeella. Ja lankakavu on suomeksi tämän nimi. Ja 28 €. Näitä otettiin nyt muutama testiin, että jos joku on niistä kiinnostunut. Vaikka ne onkin varmaan kesällä kätevämpiä. Niin, mutta vaikka kässämessuillekin kun lähtee, niin siinä jos halutaan samalla neuloa, niin messuilla. sehän kulkee siinä sitten mukavasti. Joo. Mikä estää tuota laittamasta vaikka vyöhön tai laukkuun kiinni, niin se roikkuu. Kyllä vaan. No sitten tähän väliin voisin näyttää näitä mukava vaneerikorviksia ja riipuksia. Nämä meni jo loppuun kerran, mutta nyt niitä on taas lisää. Yön pimeinä tunteina omin pikkukätösin tehtynä. Niin, näissä on siis suomalaista koivuvaneeria ja sitten hopeaa on nuo laukkaset ja ketju ja koukut. Mä voin täällä kovitella korvissakin.
Joo, ihan. Ne on ihanat, kun ne on niin kevyet, ihan olemattoman kevyet, mutta ne kauniisti nuo hopealaukkaset sitten sieltä pilkottaa. No on aivan ihanat. Minunhan oli pakko saada minun riskun kaveriksi nuo korvikset. On ihan match. Ne on hyvän näköiset yhdessä. On. Sitten syksy, kun on tullut, on aika kaivaa esiin kynttilät. Kynttiläkausi alkaa. Meillä on näitä Hakala Sistersin kynttilöitä. Ai se on ihana tätä. On tosi ihana setti. Kun ei tipu, niin muuten voisi niinku ihan panna kiinni. Eli ne on tuommoisia käsin koristeltuja kynttilöitä. Löytyy tuosta tuo paketti, missä on 6 kappaletta noita kynttilöitä. Ne on kauhean nättiä. Aivan ihana. Ja värit on tämmöisiä pehmosia, lempeitä sävyjä. Ja ne on täällä kauniisti pakattukin tämmöiseen silkkipaperiin. Ja sitten löytyy 3 kappaleen setteinä löytyy tämmöisiä talvisia raidallisia. No nää kynttilä taisi olla ihan kotimainen. Tässä onkin se. Joo, valmistettu Suomessa. Aivan ihana. 100% stearia. Vaajakoskella. Nyt on aika täydentää kynttilävalikoimia ja saada tuommoisia kauniita, vaikka sisustukseen sopivia tai sitten sopimattomia. Joskus sekin on ihanaa, että on ihan täysin eri värimaailmasta tai tunnelmasta, niin sitten ne niin oikein sellainen sykähdyttää. Todellakin. Sittenhän meille tuli lisää nyt näitä ihan pihkassa tuotteita. Saatiin täydennystä. Käväsin tuolla Kemissä samalla kun olin menossa sinne Svefin neulailtaan. Ja piipahdin siellä Hannan luona, että olisiko sulla meillä lisää näitä tuotteita, kun hyllyt on tyhjät. Ovat päässeet loppumaan, eikä ihme, koska nämä on niin ihania. No nämä on kyllä toimivia tuotteita. Ja sitten näissä on niinku kiva tämä niinku lappilainen aspekti, että nämä on täällä pohjoisessa tehtyjä ja osa raaka-aineistakin on poimittu täältä pohjoisesta. Ja sitten kun olen heillä käynyt useamman kerran ja tiedän heidän niinku sen tuotantoprosessin ja olen käynyt siellä tuotantotiloissa, niin tiedän, että ne on varmasti niinku hyvin ja huolella ja hyvin hygienisesti valmistettu. Ja täällähän on varmaan tämä heidän hittituote on tämä pihkavoide. Että joskus ollaan oltu yhdessä myyjäisessä niin kuin Hanna ja Jennin kanssa, niin siellä miehet tulee ostaa tätä pihkavoidetta. Että tämä on niinku semmoinen hyvä juttu. Niinku. Eli tällähän voi parantaa siis haavoja ja rohtumia ja tikku, jos tulee sormeen, niin tätä kun sipasee, niin sitten se alkaa tulla sieltä niinku pois. Ja sitten mulle ihan eläinlääkäri tätä suositteli koiraa, kun käytin leikkauksessa, niin että hoida haavaa tällä pihkavoiteella. Ja kynsivallin tulehukset, kun aika monesti joku tikku lähtee tästä ja se tulehtuu ja se on aivan hirveän kipeä. Muutaman kerran kun laittaa tuota, niin se paranee. Joo. Ihan tosi oikeasti se niin kuin siis toimii niin uskomattoman hyvin. Että... Joo, ja sitten teiniltä on hoitanut palohaavaa, kun hän on innostunut noista kokkaushommista. Mutta sitten ei aina muista, että pitää käyttää patoloppua. Niin. Näitähän löytyy 2 eri koossa. Että löytyy tämmöinen pikkuinen nappi ja sitten tämmöinen isompi purkki. Ja tämä on hyvin, hyvin säilyvä tuote, että tähän kannattaa niin mökille tai jonnekin ottaa ihan varustukseksi. Mulla on siinä, kun mulla on oma neule tuoli, semmoinen lepotuoli, niin mulla on aina siinä vieressä tuo purkki. Ja aina kun huomaa, että on joku semmoinen ihorikkeymä tai joku kutittaa tai jotakin, niin sitä heti siihen pyyhkäseen. Joo. Ai että. Sitten on tätä yrttivoidetta. Tämä oli nyt loppu heiltäkin, että tätä ei saatu kuin ihan muutama purkki.
Mutta siis tämähän on kans, Kimaralla Maarit vannoo aina tämän nimen, kun hänellä jotenkin ilmeisesti vähän rohtuu niin kädet. Vähän jotakin atooppista ihoa. Niin. Niin hän hoitaa niitä täällä. Joo, mulla on kans itselläkin tuo ja minä kyllä käytän sitä ihan kasvoihinkin, että silloin kun tuntuu, että on oikein kuiva naama, niin minä pistän sitä ja se on aivan ihana. Joo. Ja kuiviin kantapäihin. Ja... Täällä on latinaksi nämä ainesosat. Mutta ne löytyy kaikki sieltä verkkokaupasta nämä ainesosaluettelot. Kun samalla kun tilaa lankaa, niin pystyy sitten tilaamaan myöskin tämmöisiä huulirasvojahan nyt taas. Kun ilmat viilenee, niin aletaan kyllä kovasti kaipaamaan. Hurmaavat hunajahuulet tai tyrmäävä tyrnisuukka. Ja samalla tietysti tulee tukeneeksi sitä pientä naisyrittäjää siellä kentässä. Sittenhän täällä on, tässä on nyt tämä testeripullo, tätä saatiin lisää, tätä kauniin ihon kasvoöljyä. Ja tämä on mulla kyllä ihan niin kuin lähes päivittäisessä käytössä. Että hyvin hienojakoinen öljy. Imeytyy siis hyvin. Tuoksuton. Tosi ihana. On. Ja sitähän voi laittaa myöskin hiuksiin. Niin voi. Mutta kannattaa laittaa ihan tosi vähän, että ei tule ihan öljyinen tukka, vaan ihan yksi tippa ja hieroo se hyvin käsiin ja sitten pikkuhiljaa sinne hiusten latvoihin. Siihen laitoin ison tipan ja se lähti heti imeytymään. Eli tätähän olen kuullut, että toiset käyttää tätä myös aamuisin, kun on oikein kuiva iho. Sitä ei jää semmoinen lähde. Ei jääkään. Että se menee niin kuin saman tein tonne ja pystyy niin laittamaan meikin sitten. Iho on semmoinen niin kuin kuultava ja terveen näköinen. On oikeasti ihan tosi oikeasti niin kuin hyvä tuote. Ja tässähän on vehnäalkioöljyä, arganöljyä ja kauraöljyä, mitkä on semmoisia lempeitä öljyjä. Ja sitten tehoaineena on tämä ruusunmarjaöljy, joka sisältää antidioksidantteja ja hurjasti C-vitamiinia. Jotakin tiedän vähän näistä öljyistä, minulla on kosmetologikoulutus myös. Ja sittenhän täällä on tämä pohjoisen partaöljy kaikille partaniekoille. Se on niin hyvän tuoksunen. Minä nyt tätä aukaisin, minulla se testarikin olisi ollut tuolla. Tää on kyllä. Meillä ei vielä parta kasva, mutta jos on huushollissa joku, jolla kasvaa, niin tämä on kyllä ihana sitten lahjaksi antaa. Tämähän hoitaa sitä partaa ja sitten antaa tuoksua. Tämä on tämmöinen luonnonmukainen parta, mitä ne on, partavesi vai mitä? Niin. Mitä ne miehet lätkyttelee tuonne. Ja monesti haisevat ihan kamalalle. Niin. Käyttäisivät kaikki tuota. Niin, joo, tää on kyllä, tässä on semmoinen erittäin miehekäs, mutta semmoinen niin kuin enemmän metsäisempi tuoksu. Ja tässä on myös pohjana vehnäalkioöljy, jojobaöljy, viinirypäleen siemenöljy, mikä on just niitä mietoja hellävaraisia öljyjä. Ja varmasti samaa tämmöistä hyvin imeytymää öljyä. Sitten täällä on patsulia, rosmariinia ja sitruunan eteerisiä öljyjä. Suosittelen. Ehdottomasti. Sitten, mitäs vielä? Sitten Tätä voisin vilauttaa, että tästä on nyt sitten seuraavaksi tulossa ohje. Eli tämä on virkattu. Me osataan myös virkata ylläripylläri, tai ainakin me osaan. Siikin varmaan osaa. No kyllä minä tuommoista osaan, mutta en niin kuin hirveän hyvin tunne mitään virkkaussanastoa. Niin kuin en ole semmoinen virkkaaja. Olen joskus virkannut, mutta tuommoista pylvästä ja puolipylvästä, niin kyllä varmasti aika lailla kaikki. Minä kuulun, tai sinäkin kuulut varmaan siihen sukupolveen, että virkattiin paljon meidän silloin nuoruudessa. Niin meidän äitit virkkas paljon näitä sängynpeittoja. Ja meillä on kotona vieläkin niitä kalalangasta tehtyjä sängynpeittoja. Ne on ihan älyttömän kestäviä. Ne ei niin ole mennyt miksikään. Joo, olen saanut kyllä virkkauskoulutuksen kotoa. Meillä on tehty tosi paljon virkattu myös. Ja siinä missä neulottukin.
Että osaan kyllä kaikenlaista virkata. Mutta tää on tosi simppeli ohje. Tässä ei ole mitään kummallista. Lähdetään täältä niskasta ja sitten vaan lähdetään lisäämään. Ja tää on nyt, tää kaunis väritys on tullut tästä Zauberwaldista. Eli tässähän on näitä väripalkkeja, niin sieltä muodostuu semmoinen väriraita, joka liukuu tosi pehmeästi siihen seuraavaan väriin. Mutta sitten niin tämän ohjeen kohdalla, niin tässä saa nyt käyttää sitten jämälankoja. Eli tämä alaosa, missä on näitä väriraitoja, niin nämä on tehty jämälangoista. Eli siellä on tuo persikka ja sitten tuo punainen ja sitten tuo kullanvärinen, ne on jämälankaa. Ja nämä välikierrokset täällä niin on sitten tätä Zauberwaldia. Eli jos haluaa niin jatkaa tätä huivia, niin tällä lailla sitä pystyy tekemään sitten tästä yhdestä kerästä aika ison. Ja sitten saa hauskasti ilmettä siihen huiviin. Tämähän on ihana. Tää on jo aika vanha. Olen tämän tehnyt ajat sitten. Jo ennen kuin mulla oli lankakauppa. Ja tämä minä kaivan aina joka syksy, koska tää on tämmönen ruskahuivi. Se on ihana. Ja se on kyllä herättänyt paljon kiinnostusta täällä somessa. Kyllä. Kaunis. Se on ihana. Mennäänkö me sitten alelankoihin? Joo, meillähän on kässämessujen kunniaksi on ollut ale. Mä oon unohtanut laittaa puhelimen kiinni. Eli ollaan näitä lanka-erien loppuja myyty sitten tarjouksella. Meillä oli tuossa ensin Isagari Alpakka tarjouksessa ja se meni naps tunnin sisällä siitä kun ale alkoi. Ja sitten laitettiin sitten seuraavaksi aleen 3 lankaa. Ja yksi niistä on tämä Wool Addictsin Honor. Aivan ihana tuommoinen paksu pörrö. Pörrölanka. Katoin minkälainen niistäkin tulisi kuule raitapaita yhdessä. Niin. Tää on tämmöistä hyvin pehmosta lankaa ja hyvin pörröstä. Ja tästäkin saisi ihana pörröhuivit just tänne oleet. Että 5,5 puikolla -6 puikolla suositellaan tekemään. Eli hyvin semmonen ilmava tulisi. Ja tämähän on siis, mitäs nyt onkaan? 50 alpakkaa ja 50 merinoa. Ja 50 grammaa. Ja tämän hinta oli alun perin, oliko se jossain se hinta? Muistaakseni. En muista. Olisikohan se ollut 14? Ei ole missään hintaa. 14,90 jotain. Se on puoleen hintaa. Olala. Ajattelepa Ihana pitkä villatakki tämmöinen. Niin. Just tämmönen raita. Tai pipo. Tai pipo. Tästä tulee semmonen, sanotaanko sitä hippipipoksi vai miksi. Tässähän, tää ei, niinku, jos haluaa ryhtiä, niin sit tarvii laittaa toisen jämäkämmän langan. Tää on semmonen, mikä niinku, semmoinen rastapipo. Tiedätkö, mihin menee se iso... Tässä on kuitenkin paksu tämä niinku tämä Niin on. mikä tämä on? Lanka. Tämä lanka täällä, että ei ole pelkkää pörröä, vaan täällä on jämäkkä tämä lankakin. Langassa oleva lanka. Tiedättehän te. Mutta ihanat värit. Ai että. Joo, sitä on vielä muutamia värejä. Määrällisesti ei ole kauheasti, että kannattaa olla nopsa, jos meinaa sieltä vielä saada, mutta värejä vielä löytyy. Sitten seuraava lanka on Langin Regina. Tämähän on tosi kiva lanka kanssa. Ja semmoinen jännittävä, koska tässä on puuvillaa puolet. Sitten on alpakkaa, silkkiä ja villaa. Tosi jännä yhdistelmä. Mä oon tästä neulonut sen raunioiset minivillatakin vauvalle. Siihen meni 3 vyyhtiä niihin pienempiin kokoihin. 3 kerää siis. Ja sitten mä oon tehnyt tästä Anna Johannan Limelight huivi. Menikohan oikein? Joku se. Joo,
Tosi kiva lanka. Ja tässä on niinku semmoinen hauska ominaisuus, että kun tätä neuloo, niin ihan kun neuloisi puuvillalankaa. Mutta silti tää tuntuu niinku merinovilla. Hyvin pehmeä. Ja tästä löytyy värit vaaleanvihreä ja sitten tuollainen kullansävyinen. Ja sitten muutama löytyy vielä petrolejakin. Ai menikö ne muut värit? No menee, ehkä mennä jo sitten. No niin. Tosin en ole nyt katsonut noita tilauksia, että mahtaako siellä olla noistakin tilauksia, mutta 12,90 on tämän lähtöhinta ja 50% siitäkin. Mitä enemmän ostat, sitä enemmän säästät. Eihän se menee. Ja sitten vielä kolmas lanka on tämä Merino Extra Fine 170. Eli sportvahvunen. Sporttivahvunen lanka, 50 grammaa on tässä kerässä. Ja tässä oli aika kivasti vielä niitä värejä. Niitä näkyy tuolla Pirjon käden osoittamassa suunnassa. Löytyy ihan mustaa ja harmaata ja violettia ja valkosta ja valkostakin ja vaalean harmaata. Ja sitten siellä on semmoinen oikein nätti, semmoinen hempeä, hyvin hempeä roosa. Tästä niin, ei se muuten taida olla edes valkoinen, vaan se on se juuri. Se on se hempeä roosa. Eikö niin, siitä oli valkoinen, mutta se ehti muuten mennä. Joo, sitten on semmoinen oikein, lähestulkoon luonnonvalkoinen, mutta siinä on semmoinen ihan vivahde semmoista hempakkaa roosaa. Ja tässä on tämä roosa. Ja tämähän on aivan ihana just kans lasten neuleisiin. Ja lapaasiin ja pipoihin. Pehmonen lanka. Ja myös ihan paitoihin. Tämähän on merinovillaa, että se on semmoinen kutittamaton paita ja hyvä vaikka sitten silkkimohairin kaveriksi, niin se pohja. Joo, nämä on kyllä. Mutta kun tilaa täytyy tehdä uusille tuotteille koko ajan. Niin, meillä tulee koko ajan kaikkea uuttakin, niin loppuu hyllyt. Nämä tämmöiset loppulangat sitten, niin haluamme myydä pois. Ja siis tämä oli siis 6,50 oikein hinta ja siitä puolet pois. Ei ole paljon hinta. Tulee melkein ilmainen paitakin vaikka. Ei maksa. Montaa kymppiä se paita. Paljonko meillä on kello? Kello, niin, meillä alkaa se livekin. 11.34, ei ole vielä hätä. Joo. Mutta ehkä me aletaan tällä kertaa, ei aleta vielä lopettelemaan, kun me muistutellaan vielä joulukalenterista. Kyllä, muistutellaan tosiaan joulukalenterista, eli Frillan joulukalenteri on vielä myynnissä lokakuun 15. päivään asti. Ihan tosi kivasti on tullut niitä tilauksia. Iso kiitos. Ja me aletaan niitä sitten työstämään sitten lokakuussa, että täällä ollaan jo sitten valmistauduttu ja suurin piirtein ennakkotilausten perusteella ja osataan arvioida sitä määrääkin, niin ollaan vähän valmistauduttu, tilattu tuotteita. On ollut tosi jännää tehdä sitä ja siitä sitten tosiaan villapesuohjelman luotsaamana alkaa joulukuun 1. päivä yhteisneulonta. Niin. Se on ihanaa. Päästään yhdessä neulomaan ja siellä on tosiaan sitten Pinjo Designin tuotteita ja Sulowoolin tuotteita ja Frillan tuotteita. Kyllä. Ja olemme kyllä huolellisesti niitä valinneet ja vaihtaneet ja valinneet ja vaihtaneet. Ja todella jännittävähän se on, että toivottavasti kaikki niin kuin tykkäisi kaikesta. Tiedätäänhän me, että ei aina kaikkia ei voi aina miellyttää, mutta yritetään miettiä tosi semmosia, että ne olisi niin kuin ilahduttaisi ne tuotteet. Niin. Tietenkin. Se on itsellekin niin tärkeä projekti. On. Ja sitten kun se on nyt meidän ensimmäinen, niin se on jotenkin vielä erityisen jännää. Niin on. Ja sitten tietysti tähän samaan hengenvetoon haluan sanoa, että nyt kun tämä tulee ulos tämä video, niin kässämessut on ohi. Hirveästi kiitoksia kaikille, jos olette kässämessujen aikana meiltä tilanneet jotain tai käyneet täällä kaupallakin. Tosi iso kiitos. Oli kivat messut. Ja mitäs vielä?
Tulevat tapahtumat meidän Tulevat piti vielä. tapahtumat piti vielä sanoa. Että Oulun messuthan on nyt varmaan sitten seuraava. No ihan kohta jo. No ihan kohta apua. Joo, kyllä ihan kohta. Sitten me mennään Tampereen messuille. Kuopion messuista on kovasti tiedusteltu, että ollaanko tulossa. Ja sinne me ei nyt tällä kertaa valitettavasti ehditä. Mutta sitten tosiaan sinne Tampereelle asti, että mehän ei olla ihan hirveästi siellä etelässä. Niin etelässä. Syvässä etelässä käyty. Niin, nyt tullaan sitten sinne. Ja sitten on Svefin neuleleiri on tosiaan tulossa sinne Haaparannalle. Ja Saaralta juuri kuulin, että hän varmaan laittaa sen ihan, voi olla jo, että ensi viikolla tai sitä seuraavalla leirin myyntiin. Ja leirihän on siis 22-24. muistaakseni. 11. eli marraskuussa. Mutta se tulee pian myyntiin ja mekin ollaan sitten siellä. Pikkujoululeiri. Niin. Yes. Joo, sekin on. Ja sen verran tiedän, että sielläkin on sitten yhteisneulontaa. Joo, ja siellähän on myös ne avoimet ovet, että jos ei pääse leirille, mutta asuu vaikka jossain tai on käymässä siellä päin, niin sinne saa tulla myös sitten tekemään ostoksia ja tutustumaan siihen. Ainakin lauantaina on ollut perinteisesti aina avoimet ovet. Nyt en sitten tiedä, että se jäi vähän auki vielä juttelematta, että pidetäänkö sunnuntaina. Mutta ainakin lauantaina. Kyllä. Mutta nyt meidän täytyy alkaa lopettelemaan. Ei me vielä voi lopetella. Oi, kauhea. Meillä on tärkeimmät asiat ensin vielä käymättä läpi. Elikkä uusi ohje. Tämän huivin nimi on Hissukkahuivi. Ja se on mukaelma tuosta hupsuhuivista. Ja tämä on tehty Isakerin silkkimohairista 2 kerästä kaksinkertaisena. Ja tuohon huivi on neulottu niin kuin aika tarkkaan nämä 2 huivia kokonaan. Eli tämä on tosiaan mukailma siitä hupsuhuivista ja hyvin samantyyppinen, mutta siellä menee tämmöiset hyvin samat, yksinkertaiset, helpot pitsireikä-rivit. Näkyykö se tuossa kunnolla? Ei se kovin. Näkyy se. Näkyykö? Näkyy. Joo. Eli siinä on, tässä on 10 pitsireikä-riviä. Mutta huivistahan tulee siis sen mittainen ja sen kokoinen, kun sulla on käsiala ja lankaa riittää, että jos haluat, niin voit sen pätkytellä kokonaan, kun vaan huomioit sen, että tuo I-cord-reunaan sitten tuo viimeisen reunan päättelyn jää lankaa. Ja kässämessut livessä, jota me aletaan kuvaamaan ihan just, niin me esitellään tätä myöskin. Kyllä, niin. Joo. Käykää myös sitä katsomassa. Ja ohje on tosiaan tosi helppo, että kun alkuun pääset, niin sitten ei tarvitse silmukoita laskea, kun vaan mennä eteenpäin niin kauan, että lankaa riittää. Kyllä. Ja tämähän siis tulee, niin se siis tärkein asia. Kun sä ostat Isakerin silkkimohairia, niin sä saat tämän kaupan päälle. Ja 2 tulee tuo huivi. Joo, mutta vaikka ostaisit vain 1, esimerkiksi siihen villattareen ostat, siihen ei mene kuin 1, niin saat silti tämän. Hissukkahuivin. Joo. Eli nyt neulomaan ihania. Tämä on tämä Isakerin silkkimohairi. Kyllä todella ihanaa, kun tämä ei kyllä kutita. Niin, se on tosi pehmosta. Ja värejä löytyy siis tuolta noin. Menkää katsomaan verkkokaupasta. Nyt meidän on pakko lopettaa. Nähdään. Heippa. Heippa. Minä juon. Eli täällä meillä on Susanna ja Susannalla on nyt täällä Paula pellava paita. Ja aivan ihana hehkuva punainen sävy, vähän niin kuin oranssinkin jopa taittaa. Ja tämähän on tosi kiva paita nimenomaan, jos pidät neuleita ja haluat jonkun kivan kauluspaidan siihen alle, koska tässä on sellaiset pienet kaulukset, mahtuu hyvin neuleiden alle ja sitten siellä on, käännytkö hiukan pyörähdä ympäri, täällä on tämmöinen pidennetty takahelma, joka on tosi kiva. Ja Paulastahan löytyy sitten hurja määrä värejä myöskin. On ihan tämmöistä harmaata klassista,
Sitten on sähkön sinistä. Onko tämä sitten tummanharmaa? Vaaleahko. Nyt en näe, että tässä valaisi hopeanharmaa, olisiko. Valkoinen. Valkoinen on aina klassikko. Sitten on ihana pinkki. Syksyisempi keltainen. Ja harmaa. Tämä taisi tullakin siellä 2 kertaan. Tämä oli se vihreä itse asiassa. Maatso. No on niin hämärää, että mä en näe mitään. Maaston vihreä. Ja sitten Susannalla on Boogie. Ja mätsää aika kivasti tommosen värikkäänkin paidan kanssa. Tosi ihanat värit. Mm. Ja sitten korut. Susannan korut. Tuutko sä kertomaan Pirjo Susannan koruista? Susannalla on täällä mukava vaneerikorvakorut hopealaukkasilla. Ja tähän settiin on tullut nyt myöskin riipus. Eli hopeaketjussa, vaneeririipus ja siellä on hopealaukkaset kanssa. Todella kivan näköinen syksyinen setti. Jep. Kiitos. Meillä ei ollut päällä tuo video. Tää ei voi enää. Toinen oli sentään.